Moikka taas. Tuossa on oksennuskori. Tuossa on jättipää. Tuollainen, kenellä on päitä paljon. Tässä on Lego Ninja koe ja tuossa on tuollainen ihan tavallinen. Ja tässä on poliisi. Tässä on merirosvo. Tässä on Lego Ninja kost. Tää on kaivostyömaasesta. Tää on sellainen linnaäijä. Toi on sellainen musiikkityyppi. Tuossa on merirosvo. Tuossa on yksikäsinen luuranko. Tuossa on tuollainen poliisi. Tuossa on sukeltaja, kenellä on iso pää. Tuossa on metsäpoliisi. Tuossa on muumio. Tai farao. Tuossa on luuranko, tuossa on rosvo, tuossa on sukeltaja, tuossa on rosvo, tuossa on luuranko, kenellä on tuollaisia sähkökäsiä. Tässä on ritari, tässä on rosvo, merirosvo. Sitten tuossa on sellainen pahis. Tuossa on sukeltaja, tuossa on sieltä maalta sellainen tyyppi. Tuossa on hengenpelastaja. Tuossa on Toy Storysta. Tuossa on apina. Tuossa on tavallinen ihminen. Tuossa on sellaisella tyypillä käsi poikki. Ja tuossa on tuollainen sumopainija. Tuossa on sukeltaja. Tuossa on Mikki. Tuossa on Toy Storysta yksi tyyppi. Tuossa on Minni Hiiri. Tässä on ihan tällainen kokki. Tässä on roska-auto kuljettaja. Tuossa on, mikä tää olikaan nyt, kissanainen, tavallinen ihminen, lentäjä, ritari, taikuri vai mikä onkaan, ritari, poliisi, luuranko, Sherlock Holmes, Ninja kost. Sitten on jo krokotiili. Tuossa on joku pahis. Tuossa on luuranko. Tuossa on Lego Ninja, toi on Lego Ninja, toi on Jedi tyttö. Tuossa on tuollainen bensiinityyppi. Tuossa on jäärikkoja. Tuossa on Batman. Tuossa on lentokonestainen tyttö. Tuossa on lentokoneohjaaja. Tuossa on matkustaja. Tuossa on avaruudesta sellainen tyyppi. Tää on ihan roska sellainen tyyppi. Tässä on joulupukki. Tässä on avaruudesta se, tää on sellainen rosvo. Tää on Lego Ninja. Tuolla on Pelle. Tuossa on mäkihyppääjä. Tuossa on Lego Ninja. Tuossa on tavallinen ihminen. Tuossa on tuollainen, kenellä on pelastusliivi. Tuossa on tavallinen poika. Tuossa on lääkäri, kenellä on pääkallopää. Sitten tuossa on sellainen merirosva, tuossa on ritari. Seuraavassa ja heippa vaan ja sitten seuraavassa jaksossa tavataan uudestaan.